Tervetuloa Stara TV:n pariin ja Vaasaan. Tänään ollaan Vaasa-festivaaleilla ja yksi tämän päivän pääesiintyjistä on Faija, joka tulee haastatteluun nyt. Käykää tsekkaamassa Faija myös Spotifysta. Tervetuloa Faija. No niin Vaasa, nyt mennään. Faija iskee pubiin sisään, eiköhän teillä ollut mikään... Tosi hyvä fiilis, magian näköiset festarit ja kohtaan sitä aika itsekin vetää. Me nähtiin Staran haastattelumerkeissä joku varmaan 3 vuotta sitten blogfesteillä. Sen jälkeen on tapahtunut paljon. Kerro mitä? On tapahtunut paljon. Uusia biisejä tullut. Nyt on alkanut keikkailusta ihan kunnolla. Nyt mä oon tosi iloinen, että vihdoinkin päässyt näinkin hienolle festareille kuin Vaasa Festival. Niin 2018 olutta ja mennyttä oli vielä silloin tuoretta kamaa, mutta sen jälkeen tullut paljon uusia hittibiisejä. Tuoreena sama suunta, se tuli tossa vähän aikaa sitten. Otettu hyvin vastaan ja siitä on tosi iloinen. Se on kaunis ja hieno kappale. Biisin taustalla on silleen, että jengillä välillä menee, kaikilla meistä menee päin prinkkalaa. Ja, ei se auta mitään muuta kuin laittaa leuka rintaan ja kohti uusia pettymyksiä. Siitä eteenpäin. Vähän aikaisemmin tuli Pasi Anssin kanssa noin vuorokauden mittainen taivas. Mitä tämä yhteistyö lähti liikenteeseen? Se lähti silleen, että oltiin tehty hieno risteilybiisi. Pyydettiin sitten Pasi Anssi saman labelilla, niin Messi ja kaunis kappale tuli. Siinä on oikein hyvää Tallinna-vibaa. Mut sun tän hetken ehkä edelleenkin iso hitti on kuitenkin Suomalaisen miehen kyyneleet. Tähän mennessä on ollut aika iso TikTok-hitti. Siinä vaiheessa tämä biisi lähti 2 vuotta sitten leviää TikTokissa ihan hulluna, niin miten isona yllätyksenä se tuli sulle? Tuli kyllä tosi, siis tuli ihan puskista, että se on lähtenyt TikTokissa niin sanotusti trendaamaan tai että jengi oli tehnyt sen paljon videoita. Oli kyllä huikea fiilis. Mä en vielä itse ollut siinä vaiheessa TikTokissa, mutta sitten oli pakko itsekin liittyä sinne ja katsoa, millainen meininki siellä on. Mutta tosi hienoa, että jengi oli tehnyt videot siihen. Minkälaista palautetta sieltä tuli? Aika moni nimittäin referoi tätä sun listaa. Joo. Aika hyvää palautetta tullut ja jengi on ottanut sen omakseen ja pitänyt hauskana sitä nimenomaan sitä listausta siinä. Se on aina kiva kuulla, että jengi ottaa positiivisesti biisit, niin mikä siinä. Miten sä luulet, miten paljon tää TikTok-menestys, mikä on oikeasti aitoa menestystä, kyllä jo sen verran suosittu äijä on siellä, niin miten paljon se on vaikuttanut sitten taas tuohon esimerkiksi niin kuin Spotifyn kuunteluhommiin? Tuo on tosi vaikea sanoa suoraan niin kuin striimiin, että vaikuttaako striimeihin, mutta kyllä se varmasti niin kuin, tuo artisti uutta enemmän esille, niin sehän on tietenkin hyvä. Ja kyllä se varmasti johonkin striimeihin johtaa, mutta tosi vaikea sanoa, kun ei mitään suoraa dataa siitä. Joo. Tää on hyvä meininki. Ja teitä varten esittää muutamia julkaisemattomia kappaleita, niin mä toivon, että tykkäät tästä kappaleesta, niin on Milmavia. Aika nopeasti äijän läpimurron jälkeen iski tää koronakriisi. Miten se on vaikuttanut sun uraan? Taku varmasti jotenkin. No vaikutti silleen, että live piti aloittaa oikeastaan just silloin, kun korona alkoi. Eli tuli keikkamyyjä ja piti aloittaa panostaa tähän keikkailuun, mutta totta kai korona sitten tuli ja tuhosi sen, mutta nyt mä oon tosi iloinen, että vihdoin on päässyt keikkailemaan. Niin keikkailu on maailman parasta ja hienoa. Ei oikein kuitenkin jonkun verran jo keikolla. Mikä on niin kuin paras biisi keikolla? Mikä jengi eniten tunnistaa? No kyllä mä sanoin, että varmasti noin mitä nyt striimattukin eniten, että jengi on niissä eniten ehkä messissä, Suomalaisia meidän kyyneleet ja olutta ja mennyttä, mutta kyllä kaikissa biiseissä jengi on messissä ja huomaa noille keikoissa, että ne ketkä on tullut keikoille, niin kyllä tietää noin biisit, mikä on aina artistin kannalta hienoa. Että. Kyllä. Mitä tulevaa? Aina kiinnostaa se, että mitäs tästä kun päästään 2 koronavuodesta pikkuhiljaa niin kuin ohi? Kyllä, no uusia biisejä totta kai, niitä on tarkoitus puskea pikkuhiljaa ulos koko ajan. Ja toivottavasti nyt ei tule mitään 4 tai 15 aaltoa tuhoamaan keikkailua, mutta uusia biisejä ja keikkailua ja eiköhän hommat kasva sitä myötä isommaksi ja isommaksi. Huikeeta, kiitos paljon. Kiitos.